Alicia. Whisky. Itse sä tohon koske, saatana. Sun takia me jouduttiin käymään kaupassa, kun sä vittu tuhosit meidän edellisen lastin. Kato saatana tarkkaan, meidän noihin sä et koske. Mä oon koskenut mihinkään muuhunkaan. En mä ainakaan muista kyllä. Et kai muista. Jätkä veti 4 koria kaljaa ja 2 pulloa kossua niinku huikalla eilen. Niin. Muista seinistä, vaikka se puris sua säkeen. Hei muuten joo, tänään sitten pidetään kunnon tupari. Ryhmätä ihan vitusti. Hei muuten, ketä sä oot kutsunut? Kyllä mä pari kaveria kutsuin, pitäis olla tulossa. Ai jaa, tuleeko yhtään pantapannekasta huoraa? Ei varmaan tuu sen jälkeen, että mä kerroin niille susta. Miten? Mitä sä oot mennyt sanoo? Mä sanoin niille totuuden. Mä sanoin, että se Jammu on semmonen ruma, raivohullu, raiskaava kusipää. Vailla minkäännäköistä omaa tuntoa. Ja pieni kuva. Mitä vittua sä menit niille sanoo? Sun piti sanoo, että mä oon meistä! Riikas! Ihan vituin mä panen! Okei, rauhoita joo, rauhoita. Tule ämmiä, tule vaan lupaa, tule ämmiä. Ai jaa, okei. Hei, mä lupaan, että mä en hakka tänään enää ketään. Pekkoli! Noi on mun kaljoja! Ai vittu, laulaa hyvä. Ei saa. Ei vittu. Terve pojat. Hei, mä tiedän, että teillä on tupaantuliaiset tänään, mutta mä valitettavasti itse kerkeen tulee, kun mulla on niin paljon matematiikasta ja tosta kemiasta vielä läksyä. Sen jälkeen mä aionkin pyhittää loppuillaan mun uuden pelin koodaamiselle. Ei sitä tule hyvä. Mut hei, mä tarvin aika paljon omaa rauhaa siihen tekemiseen, niin että jos voisitte pitää vähän semmoset rauhallisemmat juhlat tällä kertaa. Kuule Saapo, kuomaseni. Luulet sä tosiaan, että mä haluan elää tommosen hypernörtin kanssa niinku sä oot? Joten sulla on tasan 2 vaihtoehtoa. Sä tuut meidän kanssa ryyppää, tai sitten sä lähdet vittuun tästä ikkunasta. Jeesus, mä ota. Luku! Anna Jammu sen atarin olla, että tänne ryyppää. Kato, älä sä sitä Jammusta. Jammusta välitä, Alpo. Se on oikeesti ihan hyvä tyyppi. Paitsi, että se hakkaa, se on kusipää. Ota huikka. Kato tosta. Mä en ole ikinä juonut kaljaa. Enkä juo.
Mitä vittua? Viinajuonti on sikasiisti juttu. Kato. Mäkin aloitin viiden vuonna. Kato kuinka pitkälle se on mut vien. En koske kaljaa. Kato, ihmiset vihais sua vähemmän, jos sä joisit enemmän. Tykkäisiköhän jammu ja kipe musta, jos mä rupeisin alkoholistiksi? Niin kuin te. Tuskin. Kato, kun sä oot tommonen väsykkä paska. Mutta aina kannattaa yrittää. Et sä ton huonommaksi ihmiseksi enää voi tulla. Pintele, anna tän spul. Jaha, alkaa vieraita valuu. Morjesta. Kato, talkkari morjes. No niin. Pakastin on tuolla, sitähän sä tuli kori. Ei saata, näin tuli bileisiin. Vittu, mennä bilettää, vittu. Ajaa, et sä nyt meinaa jää. Aika pilvinen ilta saa. Onko siellä yläkerran mummon kisso taas vähän patterin välissä vai? Hyvä vittu. Hei muuta, missä on ne huoreat viipi? Mä tiedän, soita äitelle se kysy. Sieltä mun mutsu rauhaa. Vittu, se oli vitsi, huumori. No vittu, tää on vitsi, kun mä tunnen nyrkiin poikittaa sun persönsöös, vittu. Äijäskin sano. Niin saatana! Ovi auki! Onko se se ovi? Vittu, sä saat turpaat! Tätä te on vittuusti turpaat! Homo! Tää on jopa rauhaa, mä ottaan sun paloisen! Voi sua pekkuli, kun sä oot taas huonossa kunnossa. Että sua pekkuli nouses nyt ja katon nyt ittees. Ossinen, mä käyn hakee soppaa sulle jo. Sorpusta. Ai ai. Äidin tekemää kanasoppaa. Oi oi, katos Pekkuli, mulla on hyvää ruokaa sulle. Mamman tekemää kanakeittoa. Oi ku se on hyvää. Hyvä poika noin. Tekee hyvää lasille jo. Oi, kauheeta Pekkuli. Nyt en saa vähän pysyä. Oi hirveä. Kato nyt ittees, Pekkuli. Homo! Ai kirveen, satana, kyllä! Ei Alpon soppaa, Alkon soppaa. Ei enää kaljaa sulle, Pekkuli. Äijät, missä vitussa on kirves? Varo, jammu! Helvetti! Vittu! Satana nyt tulee turva! Vittu, satana, ihan se kuulin! Morjesta, Pekkuli. Morjes. Sattuko, kun jammu veti sua vähän turpaa? Kyllä se kieltämättä vähän sattuu. Mä sanon kyllä, että se jammu on nyt katara raivo, kun loppuu sipäin. Mun mielestä se on oikein mukava jätkä. Paitsi silloin, kun se hakkaa päähän. Entäs silloin, kun se hakkaa munille? Siellä osastossa ei ollut kyllä tuntua pitkään aikaa. Kiitos. Oluen. Hetkinen, koska sä oot siis pannun viime? Jaa, on siitä kyllä aikaa, mutta se ei ole tärkeä.
Täytäänkin. Ihan miten vaan. Ainakin paleskelee satana. Niin mä soitan Aapolle. Sä lähtis vaikka ryyppään. Vittu se jätkä osaa ryypätä. Tietä vastaan kouluista ja tietokoneista. Alpo? Kipe tässä morjesta. Satana raivohullu jammu jo rauhoittuu, hä? No onhan se nyt. Mutta tossa aikaisemmin jotain sun kavereita oli tulossa käymään tänne. Se veti niitä kaikkia turpaa. No nehän lähti menemään. Voi perkele. Mut sit sen jälkeen jotain jammun omia kavereitakin oli tulossa. Niin se hakkas nekin kaikki. Lähtenä uimaan kaljalle, kato. Enkä lähde. Mulla on vielä läksyjä tossa tekemättä tästä paitsi peli kesken. Ja kyllä säkin peti, että mä en juo kaljaa. Pitihän saada tästä tällä nutipäin. Missä se jammuni on? No se on sammuneena tossa sohvalla. No herätä se! Mä en kyllä oikein tiedä. Hei, sä herätät sen nyt tai se hakkaa sut, se herä. Mä en kyllä oikein viitti, sä tiedä kyllä kummanen jammu on. Voi vittu! Täällä on baari täynnä vittu kiimasia ämmiä ja ilmasta kaljaa. Jammuhan tappaa sut, vittu se teurastaa sut satana, jos ei se pääse tänne. Okei, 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 okei. Mä herätän. No niin. Hei, jammu. Jammu, herää. Men vittu mä nukun nyt. Ei kun herää nyt jammu, siellä on kipe. Se puhuu jostain kaljoista tai jotain. No vittu joo joo. Niin, ei kun sitä mä ja Alpon kanssa juttelin ja Alpo sanoi, että vittu, että kuka löysä jätkä sä oot ja kuka vittu se on kova jätkä. Se katteli sun unia, sä nukuit siinä kuorasi, kun sä tänä avuton vauva siinä sohvalla. Ja meinaat kustas sun päällä. Se hakkaa sun ihan koskaan vaan, kun se on kova jätkä ja sä oot sellainen löysä paska. Jaha. Mitä vittua sä menit musta sanomaan, saatana nörtti? Ei taida halua päästä baariin. Ei taida, joo. Hei, hätääks vähän iskeen kissa? Sä et saa jätkää ja sumata mun vaas. Vittu, mä oon saanut monta kertaa äitiltä kanssa samaan aikaan. Kato, tää on tullut yks vitun leipä. Mennään vähän. Joo, mennään Morjesta. No terve. Mutta kuka sä oikein? Mä oon Rantala. Mä oon tuolta naapurista. Terve. Joo, no terve. Teillä on siis tuparit täällä menillä. Joo. Ketäs tässä kämpässä oikein asuu? No, mä oon Alpo. Sitten tää tässä vieressä, tää on Jammu. Tää on sammunut kaveri. Täällä sohvan takana, kenen päällä sä enää mä seisot, se on Pekkuli. Ja sit tuolla makuuhuoneessa siellä on kipeä joku tyttö, mä en tiedä sen nimeä, mutta se ei asu täällä. Jaa. Mä toin teille tuparilahja. Juu, tässä. No, kiitos. Mikä tää oikein on? Siinä on leffa. Pistä se pyöri. Kuumaa matsku. Okei. Mitä sä oikein meinaat? Tiedätkö sä Apo, mitä mä teen? No en tiedä. Mik,
mikä satana homofilmi täällä pyörii, hä? Tää on mun leffa! Kato, mä näyttelen siinä! Jumalauta, vedäks sä käteen siellä sohvalla? Mitä vittua, satana? Kuka se on? Nossimaa! Mitä vittu? Hei, kuka tuo? Juu, siellä tota noin yks Ritu. Siis Oivan Ritu? Kyllä. Oi saatana. Alko kyllä niin vitusti tekee mieli vittu. Pitäskään mun mennä kanssa? Oi saatana. Joo, mä en ei vittu. Mustin perseeseen. Säätänä, kun oli hyvät setit muuten äsken. Panin rappuun ja heitin Pertin poskeen. Vittu, sä et kyllä tajua noista satanan panojutuista meinaa yhtään mitään. Kyllä mä olisin ton jutun ainakin tajunnut. Sä menet sitten Alpo seuraavana. Ikä, mun elämänkatsomus sanoo, että mä säästän seksin avioliitto. Avioliitto? Siis mitä helvettiä? Sä oot vielä neitsyt! Kyllä, ja ylpeä siitä. Nyt on jälkeen sitten tosi kiinni! Oli kyllä ihan vitu hyvät setit, saat. Heti mällitsen utareille, vittu! Minäs vaan taju lähtee, vittu. Tuheroaisi ihan sillille, hyi helvetti. Se on muuten Alpo sitten, sä seuraavaksi. En mä nyt kyllä varmaan mene. Vittu, me panee vittu, taikka vittu mä panen sua turpaa! Mene panee! Kai me sitten ne! Niin, panee nyt saatana! Olihan nää ihan hyvät tuparit, vaikka ei tänne ketään tullutkaan. Niin on, kyllähän toi naapurin Rantala tuli. Mitä vittua sä vielä täällä? Mä sanon sulle, että paino vittuun tuolta! Taisi Alpokin saada sitten ensimmäistä kertaa pillua. Niin joo. Otetaan silleen. Ei se ole mitään verrattuna ensimmäiseen känni. Tässä on oikein suurta elämää. Niin Alpo, miltä se nyt sitten tuntui? No, se oli kyllä ihan mieletöntä. Mun pippelikin se jotenkin paisui ja kasvoi ihan ihmeellisesti. Ja sit se oli melkein varmaan 5 senttiä. Ihan niin kuin tää. Hei jatkat hei, missä mun viinapullo? Ihanaa. Ei vittu jumalauta, saatana mun viinapullo!